Säveltäjä ja saksofonisti Eero Koivistoinen https://www.hs.fi Haku Haulla Koery Eero Koivistoinen 1946 on saanut musiikin tämän vuoden valtionpalkinnon. Kulttuuriministeri Sampo Terho https://www.hs.fi Haku Haulla Koery Sampo Terho jakoi valtion musiikkitoimikunnan myöntämän 14 000 euron suuruisen palkinnon perjantaina. Eero Koivistoinen kuva Outi Pyhäranta H.S. Koivistoinen sanoo olevansa erityisen iloinen siitä, että palkinto myönnetään jatsia edustavalle muusikolle. Se on minulle tärkeää, Raati perustelee valintaansa Koivistoisen puolen vuosisadan mittaisella uralla, jolla on ollut Suomen jatskenttään mittava ja ainutlaatuinen vaikutus. Ajan hermolla jatkuvasti uutta etsivä ja tuottava Koivistoinen on elävä legenda, perusteluissa todetaan, ja siinähän Raati on aivan oikeassa. Koivistoisen ura alkoi jo 1960-luvulla. Hän sai Suomen Jatsliiton ensimmäisen Yrjö-palkinnon vuonna 1967. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy kansainvälinen ura käynnistyi pari vuotta myöhemmin, kun Koivistoisen yhtye voitti Jats-yhtyekilpailun Sveitsin Montreuxossa. Sen jälkeen Koivistoinen opiskelija työskenteli pitkään Yhdysvalloissa. Koivistoisen merkittävä yhteistyökumppani Suomessa on ollut Umo Jats vuodesta 1975 alkaen. Vuosina 1996–1998 hän toimi Umon taiteellisena johtajana. Raati muistuttaa myös, että Koivistoinen elää parhaillaan hyvin tuotteliasta taiteellista kukoistuskautta, se pitää paikkansa. Jatskeittiö tavoitti Koiviston torstaina Tallinnasta, jossa tämä konsertoi nuorten virolaismuusikoiden kanssa. Hän kertoi työskentelevänsä parhaillaan myös peräti kolmen eri tilausteoksen kimpussa. Yksi niistä on sävellys Ilmavoimien Big Bandille, toinen Kymi-sinfoniettalle. Kolmantena projektina Koivistoinen säveltää Big Band-musiikkia Japaniin, hän on myös aloittanut omien muistelmiensa kirjoittamisen Teoskustantamolle. Valmista pitäisi tulla ensi vuoden aikana. Entä mitä Koivistoinen aikoo tehdä 14 000 euron palkintosummallaan? Rahareikiä löytyy kyllä, instrumenteissa on aina parantamisen varaa, hän kertoo. Osan summasta hän aikoo kuitenkin käyttää matkustamiseen ensi vuoden alussa. Vähän aion käydä hakemassa lämpöä, tykkää Jatskeittiöstä Facebookissa facebook.com/jatskeittio. We'll be right back.